Oikein hyvää aamupäivää kaikille ja kiitos, että saan olla mukana täällä keskustelemassa monilukutaidosta. Tosiaan voin kertoa sen itsestäni, että olen vastaan todellakin visuaalisten taiteiden kehittämisestä opetushallituksessa ja muun muassa. Ja sitten tällä hetkellä tietysti tämä lukion opetussuunnitelmatyö on keskeisessä roolissa ja sitten myös perusopetusuudistukseen liittyvät kysymykset. Ja sitten lukiodiplomi on yksi sellainen kehittämisen kohde minulla. Mutta mä ajattelin, että puhun tässä aluksi vähän vielä siitä, että miten itse näen monilukutaidon. Kysymys, jos vielä omasta taustasta sanoo sen, että mä olin siinä monilukutaitotyöryhmässä mukana tätä laaja-alaisen osaamisen aluetta hahmottelemassa ja yksi keskeinen lähtökohta tälle työlle oli se, että siinä lähdettiin pohtimaan nimenomaan kulttuurin, kielen ja lukutaidon suhdetta. Ja vaikkei niitä eksplisiittisesti perusteissa nyt kuvatakaan, ei määritellä lukutaitoa eikä kieltä, niin se lähtökohta on nyt todellakin se, että se laaja-alainen luku- ja kirjoitustaito ymmärretään kaikkiin oppiaineeseen kuuluvaksi ja kaikkiin modaliteetteihin, näihin tiedon aloihin, joita eri oppiaineet edustaa. Ja yhtäältä sitten siihen kuuluu se, että se monilukutaito ei ole niin kuin valmiin tekstin, olipa se kuvaa, numeroita, perinteistä kirjoitettua tekstiä, niin se ei ole se valmiin niin kuin tekstin tarkastelua, vaan siihen sisältyy se yhtäältä semmoinen niin kuin mentaaliset representaatiot, ne mitä ajattelu ja kokemukset ja mielikuvat synnyttää, kuin sitten se prosessi sen tekstin tuottamisessa, vaikkapa maalatessa kuvaa. Eli se ei suinkaan tarkoita, niin kuin usein kritisoidaan lukutaitokäsitettä, että se on vaan sen niin kuin tuloksen tulkintaa. Kysymys on nimenomaan laajasta tuottamisen prosessista myös ja sitä edeltävästä enemmän tunteisiin, kokemuksiin ja ajatuksiin pohjaavasta prosessista. No siitä kulttuurista, niin itse lähden siitä, että kun jos minulta kysytään, mitä kulttuuri on, niin lähden kulttuurin laajasta määritelmästä. Eli siitä, että se on merkitysten ja käsitysten järjestelmä, tämmöinen tavallaan myriadi, joka, niin kuin tässäkin nyt kun ollaan koolla, niin meillä on kaikilla se oma kulttuurinen todellisuus ja ne kulttuuriset merkitykset, mitä jaamme toisten kanssa. Nämä merkitykset ja käsitykset me jaetaan erilaisten symbolien kautta. Ne on aina jollain lailla materiaalisia. On ne sitten lineaarista tekstiä, kuvaa, ääntä, liikettä. Me tehdään sitä koko ajan. Minäkin teen tässä seisoessani sitä. Mä jaan tietynlaista kuvaa itsestäni. Eli sitä voi kuvata tämmöisen historiallisesti välittyväksi merkitysten ja käsitysten järjestelmäksi. Niistä voidaan puhua kielinä. Ne muodostuu aina sosiaalisesti vuorovaikutuksessa ja ne muokkaa, niin kuin oppimisessa puhuttaessa, ne muokkaa meidän käyttäytymistä. Se on myös tapa sitten jäsentää sitä omaa elämää. Kun puhutaan monilukutaidosta, niin siihen aina sisältyy se, että mikään lukutaito ei tarkastele, esitä maailmaa yksin. Minkään oppiaineen opetuksessa, ei äidinkielen ja kirjallisuuden eikä kuvataiteen tunnilla, vaan se on aina multimodaalista se oppiminen. Vaikka onkin se emo esittämisen tapa, representaation tapa, on se sitten kuvaa tai sitten kehollista toimintaa. Ja näin ollen niin se vuorovaikutus on näiden tiedonalojen välillä myös. Ja sitten yksi näistä laaja-alaisen osaamisten alueista, joka kytkeytyy olennaisesti monilukutaidon määritelmään, on tämä kulttuurinen osaaminen ja vuorovaikutus ja ilmaisu. Niitä ei ole
työstänyt siinä perusteprosessissa sama asiantuntijaryhmä, mutta siitä huolimatta tietenkin siinä prosessissa on katsottu, että ne kytkeytyy toisiinsa. Ja vaikka ei täsmällisesti samaa niin kuin, sanomisen tapaa käytetä näissä kuvauksissa, niin esimerkiksi ympäristön kulttuuristen merkitysten tunnistaminen niin voidaan kytkeä monilukutaitoon. No, mutta sitten mennään tähän varsinaiseen asiaan, josta olen puhumassa. Olen tässä perusteprosessissa puheenjohtajana tässä kuvataiteen työryhmässä. Ja jos ajatellaan monilukutaitoa kuvataiteessa, niin se ei sinänsä ole mikään uusi asia. Niin kuin ei muissakaan oppiaineissa. Siis kysehän on siis käytännössä, jos mennään sinne opetuksen luokkahuoneisiin, opetukseen ja muihin oppimisympäristöihin kuin luokkahuoneisiin, niin kysehän on siis siitä, että opetuksessa ollaan tietoisia näistä erilaisista kielistä, mitä me käytetään. Yhtäältä sen oppiaineen omasta siitä ankkurimodaliteetista, on se sitten kuva tai teksti, niin kirjoitettu teksti tai puhuttu kieli. Mutta sitten se, että ymmärretään, että mikään ei toimi yksin. Ja se on yhtäältä sen oppiaineen sisäistä siirtoa, transferia, kuin sitten oppiaineiden välistä. Ja tämä ei ole millään lailla uusi asia, mutta nyt ensimmäistä kertaa perusteissa se sanotetaan eksplisiittisesti selvästi suoraan yhdeksi laaja-alaisen osaamisen alueeksi, ja se velvoittaa kaikkea opetusta. Eli monilukutaidon ydin on minusta se, että jokainen opettaja, kun se on se kielen opettaja, se huomioi myös ne muut kielet, ei pelkästään sitä kuvataiteen kieltä, visuaalisuutta, kuvallisuutta, vaan huomioi, että ne tavat tuottaa ja käsitellä tietoa on niin kuin, siinä yhdistyy monenlaiset merkintäjärjestelmät. Ja se, mikä tässä kuvataiteen perusteessa nyt on semmoinen iso keskeinen uudistus, mikä liittyy monilukutaitoon, että me on tehty sellainen, voi sanoa aika merkittävä uudistus, että me ollaan vahvasti alleviivattu sitä, että kuvataideopetus on kulttuurikasvatusta. Sen lisäksi, että se on hyvin aistista, moniaistista niin kuin lähtökohdiltaan ja perustuu kokemukseen, tunteisiin ja sellaiseen vähän ennakoimattomaan taiteelle ominaiseen työskentelyyn. Mutta että sillä on aina kulttuurinen yhteys, kun puhutaan oppimisesta. Ja visuaalinen kulttuuri on nyt se ankkuri. Ja puhutaan perusteissa kuvataiteesta ja muusta visuaalisesta kulttuurista. Eli kuvataide perinteisessä mielessä kapeana nähtynä on osa muuta visuaalisen kulttuurin osa. Ja tässä on nyt se, että miten tähän päästiin, niin se, kun kehittämistarpeita kokosin eri yhteyksissä, niin siellä nousi hyvin vahvasti tätä eheyttämistä, niin oppiaineen sisällä kuin sitten varsinkin oppiaineiden välillä pitäisi pystyä vahvistamaan, ja opetussuunnitelma pitäisi jotenkin nähdä holistisempana, yhtenäisenä, ja ennen kaikkea pitäisi pystyä täsmentämään, että mikä on se tieto, mitä kuvataide tuottaa, se lukutaito, ja sitten pitäisi myös pystyä tuomaan siihen opetukseen tuottamisen ja kriittisyyden näkökulmia. Nämä nyt muun muassa, ja sitten visuaalisen kulttuurin ilmiöiden ymmärtäminen ja siihen osallistuminen. Mutta sisällyttää siitä huolimatta se taiteen tekemiseen kuuluva tunne, affektiivinen puoli, ilo, nautinto. Jos vielä tässä kohtaa puhuu siitä, että no mitä se lukutaito sitten kuvataiteessa on, niin se on, voidaan puhua tällaisista avoimista ja tiukoista kieliopista, jos ajatellaan laajasti eri kieliä, niin kuvataide kuuluu sinne avointen kielten, enemmän tilannesidonnaisiin, kokonaisuuteen liittyvään kieleen. Ajatellaan jotain taideteosta tai näyttelyä, esitystä. Niin se kieli on siinä tavallaan siinä kontekstissa enemmän
tilanteeseen kytkeytyvä, kun sitten joku tämmöinen tiukemman kieliopin järjestelmä, joka perustuu vaikka nyt numeroihin tai kirjoitettuun kieleen, niin se on lineaarista ja sillä lailla perustuu sääntöihin, jotka on tavallaan niin kuin sovellettavissa eri yhteyksiin. Mutta että se kuvataiteessa, jos verrataan vaikka käsityöhön, niin käsityössä käytetään paljon enemmän kuvallista, niin kuin traditionaalisesti enemmän kuvallista niin kuin tämmöistä merkintäjärjestelmää, erilaisia kaavakuvia, teknisiä ohjeita. Ja jos ajatellaan muita taideaineita vielä, taide- ja taitoaineita, niin musiikissahan on ehkä, voi ajatella, että taideaineista niin ainoa tällainen abstrakti kielensä, eli notaatiojärjestelmä. Mutta kuvataiteessa ei sillä lailla, niin kuin, siellä toki on oma retoriikkansa, omat käsitteensä, niin ne sanallistetaan ja niitä myös on tämmöisiä perinteisiä niin kuin kuvallisia merkintäjärjestelmiä, vaikka väriympyrä, perspektiivin kuvaamisen keinot. Mutta että lähtökohtaisesti kuvataiteen kieli on multimodaalista siinä oppimisessa. Se edellyttää sanallistamista ja kuvallistamista. Ja kuvan tekeminenkin on käsitteellistämistä. Mitä ne, niin kuin ne isot lukutaidot kuvataiteessa on, jotka pitää sisällä erilaisia tapoja tarkastella kuvataidetta ja muuta visuaalista kulttuuria, niin mä näkisin, että jos katsotaan noita sisältöalueita, niin kyllä ne niin kuin yksi tällainen, ja kaikkiin liittyy siis se multimodaalisuus, monilukutaito kylkeen. Ympäristön lukutaito on tietenkin yksi keskeinen, mikä tarkoittaa siis kaikki, yhtäältä kaikki niin kuin esineet, rakennetun ympäristön, luonnon, erilaiset tavat lähestyä ympäristöä. Toinen on medialukutaito ilmeisenä, ja sitten kolmantena tämä perinteinen, mikä on aina ymmärretty niin kuin osaksi kuvataidetta. Ei aina, mutta että jos sieltä vuosikymmenien takaa, niin kuvan lukutaito. Ja sen erilaiset lähestymistavat. Ne on tavallaan ehkä oppiaineen sisäiset tällaiset omat lukutaidot.